Tervehdys YouTube. Nyt tuli ajankohtainen homma sekoittaa nestettä. Pääsee loppumaan tämä herkku tästä pullosta ja Niinpä tässä itse asiassa pikaiseen näytän miten tää onnistuu kaikista helpoiten ja yksinkertaisesti. Mulla on tässä ensinnäkin pohjanestettä, PG:tä. Sinne on sekoitettu tähän litraan 30 milliä 100 milligrammasta niksaa. Eli se on noin vähän vajaa 3 milligrammasta. Ja sen lisäksi tarvitaan joku pieni astia mielellään, mistä sitä on hyvä ottaa sitä nestettä. Mulla on tässä snapsilasi. Ihan hyvä keksintö tähän hommaan. Ihan perus snapsilasi, siellä vähän onkin jo pohjanestettä pohjalla. Sen lisäksi totta kai makutiivari. Tätä edellisessä videossa kehuttua Mad Fruitia Flavor Artilta oon itse tykännyt. Maku on semmonen vähän tuttifruttimainen. Siellä vissiin on pikkasen flashia seassa, kun kurkkutuntuma on pikkasen kuitenkin erilainen kuin noissa muissa nesteissä. Ja sitten tietenkin pari ruiskua hyvä olla. Makunesteille oma, totta kai. Ja sitten pohjanesteille oma. Ja hommahan lähtee kutakuinkin käyntiin silleen, että otetaan pullo. Mielellään tyhjä tai vajaa. Hyvä olla myös paperia kaverina. Otetaan tippakärki pullosta pois. Jonka jälkeen mie ruukaan laittaa makua sinne pohjalle. Ja nyt tehdään 30 milliä 10%. Eli ruisku vaan neula tuosta tippakärjestä läpitte. Näin vähän joskus saa käyttää väkivaltaa siinä ja napataan tommonen 3 milliä. Siinä on pari. Laitetaan pulloon. Ja sitten napataan vielä pari milliä tuosta. Pari milliä kuin milli vielä. Näin ikkää. Laitetaan korkki kiinni. Pullo syrjää. Lyöpästään tuokit tuonne. Putsataan vähän, kuivataan ruiskua. Tai siis neulaa, ettei se kastele joka paikkaa toi makuneste, kun tahtoo olla vähän semmonen, että se jääpi joka paikkaan sitten se maku kiinni. Miekin näen melkein kuvassa kokonaan. Ja sitten avataan pohjanestepullo. Napataan siitä. Tää on 4 senttilitran snapsilasi, niin osimoilleen täyteen ja laitetaan varalta jo korkki kiinni, ettei läikytellä ihan mahdoton. Ja 10% nesteenhän saatu jo lisää ja siellä joku laittaa viestiäkin näppärästi. Mutta 30 milliä nestettä tulee, kun 3 milliä pistettiin makua. Ja sen lisäksi päälle 27 milliä pohjaa sitten. Eli aletaanpa tästä nyt ottaan. Tän mie ruukaan tehdä ilman neulakärkeä, kun tuo on niin jähmeetä toi VG niin. Siitä ensin 7 milliä. Tarkensihan se. Ja ei muuta kuin pulloon varovasti keskeltä kutakuinkin. Niin ettei tuo ruisku osu tuohon pullon, niin ei maut sekoitu tuohon pohjanesteeseen sitten. Ja sitten napataan vielä 10 milliä. Näin. Ja taas kerran pistetään pulloon. Kauheeta kun meinaa mennä ohi. Tässä jotenkin vääntää aina tuota nestettä
miten sattuu tuosta, kun se tulee ruiskusta. Ruiskusta pihalle, mie en tiedä, viskositeettihan tässä on aikamoinen tässä nesteessä. Tää on aika jähmiä VG tälleen niin huoneen lämmössä. Että Sitten viimeinen 10 milliä. Näin. Niin kuin näkyy, niin se on ruisku täynnä, 10 milliä. Ja ei muuta kuin vielä pulloon. Näin ikkään makiasti. Tosiaan viime videossakin sanoin, että ei tarvitse montaakaan prosenttia laittaa noita Flavor Artin makuja, makutiivareita, että saapi maistuvaa nestettä, ja se on ihan tosi, että tähänkin meni tosiaan 10 prosenttia. Mie en tiedä, se saattaa olla liikaa, mie on 7,5% palttieralla tähän asti tätä höyrynyt, mutta jos vähän sais lisää makua siihen, niin olisi tietenkin kiva. Sitten tippanokka paikalle, minä tykkäisin painaa aina paperilla kiinni. Näin, napsahtaa näppärästi, minä kuivaan tuosta aina sitten loput paperisyrjään. Ei muuta kuin korkki kiinni. Tiukka ravistus. Joku tykkää laittaa lämpimään vetteen kypsymään nesteen, ja minä tykkään vain antaa olla pöydällä muutaman päivän. Tää ei hirveästi tarvi kypsyttelyä tämä neste, että silleen ihan passeli neste taika passeli makutiivareita nuo Flavor Artin maut. Ei oo kalliita, saa flavorart.it osoitteesta tilattua, ken tahtoo ja tarvii. Että ei tällä kertaa tuon kummempaa, siinä oli lyhykäisyydessään tyhjentävästi, että miten omat makunesteet sekoitetaan, miten mie sen itse asiassa teen. Tyylejähän on yhtä monia kuin tekijöitäkin, voisi melkein sanoa, että sillä mennään taas mitä on. Ei muuta kuin oikein hyvät päivänjatkot tai illanjatkot.